Vikingien sisällönti tuosta Indians vaihtopenkin edestä. Kerola lähtee leikkaamaan keskelle, ottaa oman laukauksen, tekee maalin. Ensimmäinen laukaus maalia kohti tässä ottelussa Jaakko Kerolalta ja 1-0. Noin 2,5 minuuttia ehtii ottelu vanheta ennen kuin ensimmäinen maali täällä Mosalla nähdään. Siinä aika simppeli vapari ja pallo Jaakko Kerolalle pitkää kanttia. Yleensä erittäin luotettava peittäjä Valtteri Kainulainen, niin nyt ei ole vetolinja hallussa. Loistava löytö Valtteri Kainulaiselta Joonatan Lindholmille ja erinomainen viimeistely Lindholmilta ja tilanne 1-1. Siinä kahteen peräkkäisen vaihto Indiassa on tuossa pitkä diagonaalisyötö Erävikin puolustuksen läpi ja olipa hieno kova tarkka syöttö Valtteri Kainulaiselta ja sitten vielä yhtä hyvä viimeistely Joonatan Lindholmilta aivan yläkulmaan. Peli 1-1. Siinä oli aukeamassa hyvä vastahyökkäyksen mahdollisuus, mutta vihemä huono syöttö katkaisee tämä ja Indians kuittaa sen Peter Mayer maalin tekijänä. Nyt ei ollut Erävikingiltä kakkosketjulta kovin vahva vaihto, että oli vähän ongelmissa koko ajan ja sitten se päättyy tuohon Santeri Kärjä. Sinänsä ihan hyvää ideaa aloittaa vastahyökkäys nopealla pitkän syötöllä, mutta sitten kun tuollainen syöttö katkee, niin siitä kääntyy todella varne vastahyökkäyksen vastahyökkäys ja sen Indias vie maaliin asti. Joo, Peter Mayer siis Puppuselle, mutta Erävikin kääntää Lassi Koivisto. On tilaa ja hän käyttää tämän tilan hyödykseen ja napakka laukaus oikeaan alakulmaan yllättää Juuso Jokisalo ja ensimmäisen erän loppuun Erävikingit tasoittaa 2-2. Edellisessä vaiheessa tuli hieman Lassi Koivistoon parjattu hänen ratkaisua vastahyökkäys. Yhtä maalintekotilaisuutta Lindholm ainakin hanakasti hakee maalille. Siinä hieman Lukas Chris hukkaa palloa ja Indians kuittaa sekunti ennen avauserän päättymistä tämän edellisen maaliin. Ja yksi sekunti jää kelloon, kun Indians siirtyy tauolle kyllä yhden maalin johdossa. Nyt on kyllä hieman halpa maali kotijoukkojen näkökulmasta, että ihan erä loppuun ei tällaista maalia kyllä. Kaman keskelle, pallo Lindholmin kautta Kainulaiselle. Kainulaista hyvä haasto keskelle ja loistava poikittaissyöttö. Ja peli 4-2, Indians sieltä loistava pelin avaus ja kapteeni Valtteri Kainulainen löytää loistavan poikittaissyötön ja peli 4-2. Kyllä tämä Indiansin ykkösketju on ollut. Ollaan rystyllä keskelle Kainulaiselle ja loistava peli ja hieno maali Indiansilta. 5-2 takatolpalla jälleen Joonatan Lindholm, ottelun toinen maali hänelle. Jälleen tämä Indiansin ykkösketju taitaa olla heidän ottelun neljäs maali ja aika kiva pallon liikuttelua tuossa noin keskiviivan päälle ja sitten vielä hyökkäys niin sanotusti kiihtyy tuosta keskiviivan yli ja Indias pääsee katkomaan, mutta Koivisto tulee pelaa pallon Möttöselle ja Möttönen ampuu ykkösellä. Tarkan laukauksen vasempaan alakulmaan. Loistava peli Lassi Koivistolta. Kyllä tämä Erävikien kolmosketju on saanut paljon vastahyökkäyksiä tähän peliin ja nyt siitä jo toinen maali. Että he on ollut ehkä kaikista kuitenkin vahvin kokonaisuus tässä Ervin joukkueessa tänään. Kyllä, ennakkoluulutonta peliä Erävinkin nuorelta kolmosketjulta ja ottelu avausmaali viimeisteli, mutta no nyt se maali tulee sitten. Aamos Jäppinen on hiipinyt takatolpalle ja Daniel Tenhonen löytää hänet ja Eräviikingit kaventaa maalin päähän 5-4. Hieman varkaa Eräviikingit noussut mukaan tähän peliin, että tämä kolmas erä on heille pallollisesti selkeästi ottelu paras ja nyt Indiassa on ollut vähän purjassa nämä sellaisen noin 5 minuuttia ja Eräviikingit maalin päähän. Kyllä, Eräviikingiltä ehdottomasti paras erä tähän mennessä. Tai ehkä ehjin erä. Intoa ja taitoa riittää, mutta nyt ehkä onnistut oikeassa hetkissä hyökkäämään vastaan ja oikeassa hetkissä taas rauhoittamaan peliä. Ja saanut vähän pidempää hyökkäystä aikaiseksi Indiassa.